kotijoukkueen Kivan kapteeni numero 8 Mika Pekkanen. Terve. Meni vähän jännäksi. Joo, täytyy sanoa, että jääkiekko on se, että 60 minuuttia pelataan ja vältetään jäähyä. Tänään ei pelattu kuin 50 minuuttia ja istuttiin viimeinen erä jäähyllä, niin kaveri pääsi peliin hirveän hyvin mukaan ja tiukka vääntö. Joo, se oli 2 erän jälkeen 1-0 teille ja sitten saitte 3. erän alkuun hyvät lähöt. Johditte 3-0 ja sitten JPK aloitti taka-ajoa. Joo, tää hirmuisesti muutenkin mennyt tän kauan ja edelliskausien pelit JPK:n kanssa taitaa olla voitot 2-2 ja 2 tasuria, että ei tässä ihan ennakkoasetelmien mukaan mentiin tasaisia vääntöjä. Joo. Mikä siinä on tossa, että se niin kuin nytkin niin 3-0 tilanteesta sitten 3-3, että menikö kaatuko jäähyihin? No joo, jäähyt ja vastustaja otti aika lisää ja sai momentumin siitä itselleen ja sen jälkeenhän me oltiin jalta vastaajana se 10 minuuttia ja sitten pikkuhiljaa taas peliin mukaan, kun saatiin jäähyt pois. Joo, kyllä oli juniorilta aika hieno temppu, Hakalan Valtteri kävi ihan loppuhetkellä tekemään tuon voittomaalin. Joo, se on kyllä hyvä, että meillä on kaikki pelaajat pystyy ratkaisemaan ja pystytään pelaamaan joukkueena. Joo. Hieno homma. No mites nyt on seuraava peli sitten ensi viikonloppuna Populaa vastaan Ylivieskasta. Kotijoukkue. Kotipeli. Kotipeli Ylivieskaa vastaan. Joo, just. No mites siinä käy? Voitetaan. No totta kai se voitetaan. Meidän on vähän pakkorako voittaa, jos meinataan jatkosarjaa vielä jatkaa. No sitten vaan suihkuun ja Yes, venyttelemään. Kiitos.